Mä itse pelkään niin kuin kaikkein eniten niin kuin yksinäisyyttä, niin kuin varsinkin aikuisena, että mä pelkään sitä, että mä oon joku 50 ja mä oon yksin silloin. Kun puhutaan yksinäisistä, niin me jotenkin usein ajatellaan niitä vanhuksia, jotka on ollut suhteiden pakosta jäänyt neljän seinän sisälle jumiin. Tai me puhutaan lapsista ja tosi nuorista, jotka on sit saattanut koulussa tai harrastuksissa jäädä kaveriporukoiden ulkopuolelle. Et me ei puhuta sit laajempana ongelmana, että kuinka et iästä, sukupuolesta, sosiaalisesta tai luokkastatuksesta huolimatta, että ihminen voi kokea tosi vahvaa yksinäisyyttä. Ja kun mä mietin esimerkiksi noita ennakkoluuloja, niin enhän mä mene niihin kategorioihin. Mulla on kaikki nämä verkostot, mulla on sosiaalisia taitoja, mä osaan helposti tulla monenlaisten ihmisten kanssa toimeen. Silti niin kun mä en niin kun pääse sen yli, että aina välillä on niitä hetkiä, että mä tunnen niin kun ihan järkyttävän vahvaa yksinäisyyttä. Et musta tuntuu vaan, että kukaan ei niin kun oikeasti kuule tai näe mua. Niin kuin mä haluaisin, että mut nähtäisi tai kuultaisi. Millaisessa tilanteessa koet sitten yksinäisyyttä? Sitä yksinäisyyden tunnetta saattaa kokea ihan niin kuin tilanteessa kuin tilanteessa. Että se voi kriipata sun elämää ihan miten, milloin vaan ja miten vaan. Et mä voin tuntea yksinäisyyttä silloin, kun mä oon vaikka kotona. Tai sitten vahvimmillaan se voi olla jopa silloin, kun mä oon tilanteessa, jossa mä oon ihmisjoukon ympäröimänä. Miksi Renassi haluat tehdä videon yksinäisyydestä? Koin, että on tärkeää, että me puhuttaisiin tästä ja että rikottaisiin niitä ennakkoluuloja ja käsityksiä siitä, että kuka voi olla yksinäinen ihminen. Ja jotenkin samaan aikaan mä myöskin oivalsin sen, että me ei puhuta tarpeeksi vakavalla sävyllä siitä, että mitä se yksinäisyys voi ihmiselle tarkoittaa tai miten se voi vaikuttaa meihin. Laitoin someen kyselyä, että löytyisikö ihmisiä, jotka haluaisivat tulla juttelemaan omista yksinäisyyden kokemuksistaan. Löytyi 4 hyvin erilaisissa elämäntilanteissa olevaa nuorta aikuista, jotka rohkeasti jakoivat oman tarinansa kahvin äärellä. Miten yksinäisyys on teidän elämässä näkynyt tai kuulunut? Siis mun kosketus yksinäisyyteen on vähän aika ikävää omalta kohdalta. Mä oon tosi ekstrovertti, mä rakastan ihmisiä, mä haluan olla ihmisten kanssa tekemisissä, mä pyrin olemaan ihmisten kanssa ihmisten seurassa. Mutta tosi pienestä lähtien mä oon huomannut sen, että niinku mua vieroksutaan suurin osa mun ihonvärin takia. Että niinku päiväkodista saakka mua niinku tosi monella on opetettu jostain syystä, että ei voi olla niinku tekemisissä, ei tummien ihmisten kanssa. Itsekin kun pieneltä paikkakunnalta kotoisin, missä oli niinku se ainoa semmoinen vähän niinku erilainen skidi silloin, niin sit se johti siihen, että jäi niin kuin yksin siinä, että frendit, niin kuin kun tultiin varsinkin teini-ikään ja niin kuin just ala-asteen loppuun, niin frendit rupesi katoamaan ympäriltä ja itse siirtyi niin kuin koulukiusaamiseen ja siihen, että oli niin kuin yksin niin kuin monta vuotta vasta niin kuin ehkä aikuisena tai niin kuin nyt viime vuosina on ehkä oppinut sen, että niin joo, että mähän voin myöskin niin kuin ehkä luottaa jopa ihmisiin ja jopa nähdä niitä ja luottaa ehkä itseeni ja näin poispäin. Mä oon jotenkin oivaltanut aika nuoresta, että mä oon tosi silleen herkkää. Ja sit jotenkin musta tuntuu, että mulla on ollut aika semmonen vahva semmonen introverttius tai semmonen sisäinen maailma. Jännästi ajateltuna nyt on sairastunut keskivaikean masennuksen, niin se on ollut uusi ehkä semmonen kela, mikä on ollut jännä, että mä oon tuntenut syyllisyyttä yksinäisyydestä, kun mulla on tää kaikki. Mulla on ystävät, mulla on semmonen kliseisesti sanottuna ydinperhe ja kaikkea muuta. Niin sitten mun mielestä yksinäisyyteen ja siihen kokemukseen ehkä tähän vaikuttaa elämäntilanteet tosi paljon, että mä oon ollut ite niin kuin yli vuoden työttömänä ja siitä on tullut itsessään jotenkin semmoinen olo, että ei ole tarpeeksi kelpaava johonkin ja näin. Tosi vaikea jotenkin mä odotan sitä hetkeä, että mä saisin vaan töitä tai koulupaika, koska mä vietän kanssa tosi paljon aikaa himassa. Sieltä on tosi suuri kynnys edes välillä lähteä mihinkään, niin odottaa vaan sitä, että tavallaan on siinä tavallaan myös muun yhteiskunnan rytmissä menossa. Et se on ainakin itsellä yksi suuri juttu. Kun oletetaan, että sä oot nyt tossa niinku 30-vuotiaana mukana tässä samassa syklissä, että sullakin on se lapsi ja sullakin on se niinku kaikki tämmöiset niinku rutiinit, mitkä niinku vei sitä sun aikaa, mutta kun ei niitä oo, niin sit siinä tulee vähän se, että mihin tässä nyt menis. Yhteisötilat on just niitä, mitä niinku pitäisi ehkä olla enemmän, koska ei tämmöiset niinku perusbaarit esimerkiksi. En mä niinku tiedä, onks mä koskaan tutustunut baarissa niin kuin kehenkään niin kuin oikeasti, vaikka se on varmaan semmoinen niin stereotyyppinen ajatus jotenkin, että meet baariin ja sit siellä, mutta eihän se, ei se ole semmoinen niin kuin luontainen niin kuin tila, missä ihmiset hengailee, toisin kuin just tämmöiset niin kuin kulttuuritalot. Meidän perustavanlaatuinen tarvehan on tulla hyväksytyksi. Jokainen meistä haluaa. Siis se on se, mikä tuo se yksinäisyyden fiilis, tai mä näen koen ainakin, että se kun tuntee, että mä en ole hyväksytty.
tai me tarvitaan sitä, se on meidän perustavanlainen tunne. Että se, että joku sanoo, hymyilee, kattoo suhun, niin kuin acknowledge, että sä oot olemassa, niin sä oot silleen okei. Okay. Se on mun mielestä tosi huolestuttavaa, kuinka moni ihminen kokee niin syvää yksinäisyyttä, vaikka me ei olla koskaan oltu näin lähekkäin toisiamme sille esimerkiksi verkon välityksellä. Niin. Mä näkisin sen, että myös ihmisten pitäisi puhua siitä yksinäisyydestä ja että se on normaali tunne, sitä tulee elämässä, mutta myös tavallaan se, että minkä takia se tulee. Tavallaan ehkä niin kuin jollain tapaa jakaa sitä kokemusta, niin mä näen, että sekin voisi vähentää sitä, koska se koskettaa kaikkia. Yksinäisyyttä. Sitä ehkä kuvataan yleensä, että se on niin kuin kauheampaa kuin mitään. Että se on sitä, että olla olemassa, mutta kukaan ei huomaa eikä tiedä. Eli jotenkin se oma merkityksellisyyden kokemus ja tunne siitä, että sä oot edes olemassa, niin se helposti katoaa. Pystyisitkö avaamaan vähän, että miten yksinäisyys vaikuttaa ihmisen terveyteen? Yksinäisyys vaikuttaa terveyteen tosi paljon. Että siellähän on 10-kertaiset riskit erilaisille mielenterveyden ongelmille, masennukselle, ahdistuneisuudelle ja monelle muulle mielenterveyden ongelmalle, mutta yksinäisyys vaikuttaa myös meidän niin kuin fysiologiaan, eli siihen fyysiseen terveyteen. Se siis lisää sydän- ja verisuonitauteja ja ylipainoa ja erilaisia niin kuin immunologisia ongelmia. Ja yksinäisyys myös kansainvälisten tutkimusten mukaan, niin se on iso riski ennenaikaiselle kuolemalle. Miten ihmiset sitten oireilee, kun on yksinäisiä? Useimmat yksinäiset oireilee niin, että se kipu käännetään sisälle päin. Että jotenkin hävetään sitä omaa oloa ja ajatellaan, että vika on mussa. Mutta se toinen vaihtoehto on semmoinen niin kuin ulospäin oireilu, eksternalisaatio, että aletaan käyttäytyä ehkä jotenkin vihamielisesti, aggressiivisesti muita kohtaan tai aletaan kyseenalaistamaan muiden mielipiteet ja semmoinen jotenkin sen huomion hakeminen jonkun negatiivisen kautta, jollei sitä positiivisen kautta saada. Eli se ihmisen tarve osoittaa, että hän on olemassa, jotenkin validoida se oma olemassaolo, niin se on niin valtavan suuri, että sen eteen ollaan valmiit tekemään melkein mitä tahansa. Ei se näy päälle päin, jos sä oot yksinäinen. Ja itse asiassa se usein linkitetään sinne niin kuin köyhyyteen, syrjäytyneisyyteen. Yksinäisyys ei syrji ketään. Mun mielestä se on ihan samaa, että millaisessa asemassa hän on, kuinka paljon hänellä on perhettä tai parisuhdetta tai jotain muuta. Mutta jos sä koet, että sä oot yksinäinen, sulla ei ole semmoista emotionaalista suhdetta, mitä sä kaipaisit ja haluisit, niin silloin ihminen on yksinäinen. Ei sitä voi kukaan niin kuin kiistää jollain objektiivisin perustein. Yksinäisyys ei kohdistu vain tiettyyn pieneen ryhmään, vaan siitä voi kärsiä kuka tahansa, eikä kenenkään kokemaa yksinäisyyttä voi vähätellä tai arvottaa. On tärkeää nähdä ero yksin olemisen ja yksinäisyyden välillä. Aikaisemmin elämä oli yhteisöllisempää, kun taas nykyaika mahdollistaa muista eristäytymisen, kun suurin osa asioista tapahtuu online. Tekeekö esim. Some meistä entistä yksinäisempiä, kun kasvokkaiskontaktit vähenee? Yksinäisyyttä ei voi selittää luonteen piirteillä tai millään muullakaan yksittäisellä tekijällä, vaan se voi usein olla monien sattumusten summa. Meidän ei tarvitse kokea syyllisyyttä yksinäisyydestä. En tietenkään pysty yhdellä videolla tarjoamaan ratkaisua, mutta haluan muistuttaa, että on ihan ok sanoa, että tarvitsemme toisiamme, eikä yksinäisyyden myöntäminen ääneen ole koskaan häpeä.